Aika hyvin se saattoi seivattua kyllä. Matalalta vaaja. Ohi. Mitä? Mitä noita vaan kierrätään pois, on tähän nauhoittaa. Kokeilit sä sitä vai? Siis näit sä monta. En mä kerro, kun mä katson, laitan kellon päälle. Jaa. Mennä suunnistaa. Eikö ala ala? Otas matalalta ohi, niin saadaan video vähän. Tuli hankalaa. Ota vähän hitaammin ohi, se meni aika helvetin kovaa. Tää pitää saada kyllä toi logiin, että mitä tää kulkee. Toi näyttää nyt liukkaammalta kuin landereitten kanssa. Joo, siis musta tuntuu, että tää menee puolelkaan sitä, mitä niinku... Tai tää on vähän yli puolelkaan, mitä tää on hörrätty. Ja en ois yhtään yllättäen sitä menisi tai sitä viittokuntia. Otapa silleen hissukseen matalalta tosta ohi pellon päältä, niin me saadaan vähän kuvaa siitä. Kaksi minuuttia lentoa täynnä. Se kyllä menee aika vauhdilla nyt. Menee.